Moikka ja tosi paljon tervetuloa mukaan tähän Kalorikapina-valmennukseen. Mun nimi on Jonna Heinonen ja mä tuun toimimaan sun valmentajana tämän seuraavan 6 kuukauden ajan. Mun koulutustaustasta sä voit halutessasi käydä lukemassa Magia Mentalin nettisivuilta, sieltä missä esitellään meidän jengiä. Mut mä kerron vähän siitä, että mistä koko Kalorikapina-valmennus lähti liikkeelle. Mä toimin vuodesta 2003 liikunnan ohjaajana ja sitten myöhemmin vuodesta 2007 valmentajana ja muistan hyvin myös omat valmennusmetodit mun asiakkaiden kanssa. Mä nimittäin annoin niitä valmiita ruoka- ja liikuntaohjeita mun valmennettaville ja sitten niille, jotka laihdutti, niin annoin ihan pikkasen normaalia tiukemmat ohjeet. Ja kyllähän niitä tuloksia sitten tuli hetken aikaa. No, nyt kun mä vuosia myöhemmin olen kartuttanut omaa tietoutta ja ennen kaikkea sitä omaa ymmärrystä siitä, että miten ihminen toimii omien elämäntapojensa kanssa, niin mä oon myös ymmärtänyt sen, että eihän ne suorien ohjeiden antaminen oikein toimi. Varsinkaan jos haetaan pysyvää muutosta. Ja tähän myös tämä Kalorikapina-valmennus perustuu. Eli mä tuun auttamaan sua ymmärtämään esimerkiksi sitä, että miksi sä syöt tietyllä tavalla. Ja varsinkin, jos se tietty tapa ei ole sun terveyttä edistävä, niin tottahan sille sitten kannattaa tehdä myös jotakin. Mutta taikasana on tiedostaminen. Kun sä ymmärrät, miksi teet asioita, niin voit siihen myös itse vaikuttaa. Jos ei tekemisen syitä tiedosta, niin niihin on tosi hankala vaikuttaa. Kuulostaako omituiselta? No, jos kuulostaa, niin älä häiriin, me palataan tähän asiaan monta kertaa tämän valmennuksen aikana. No mistä sitten juontaa juurensa tämän valmennuksen nimi Kalorikapina? Se toki viittaa ihan fyysisesti ruuassa olevaa energiaa, eli kaloreihin, ja siihen, että esimerkiksi laihduttajilla on tapana laskea niitä. Samoin liikuntaa saatetaan harrastaa vain sen vuoksi, että voidaan ikään kuin ansaita kaloreita ja syömistä. No, tätä kutsutaan virallisesti häiriintyneeksi syömiskäyttäytymiseksi, ja on sanomattakin selvää, että se on sekä nupille että kropalle tosi haitallista. Kalorit ei ole siis tärkeitä painonhallinnassa, mutta oman kehon tuntemukset on. Ja näitä tuntemuksia harjoitellaan valmennuksen osioissa, joissa käsitellään esimerkiksi nälkää ja kylläisyyttä. No jo tutkimukset osoittaa, että laihuttaminen lihottaa, varsinkin jos sitä joutuu tekemään useampaan otteeseen elämänsä aikana. Samoin tiedetään, että itseltä jonkun asian kieltäminen saa aikaan se, että meidän tekee entistä enemmän mieli tätä kyseistä asiaa. Eli jos sä haluat laihtua, niin sun pitäisi unohtaa varsinainen laihuttaminen ja keskittyä aivan muihin asioihin. Ja näitä asioita käydään läpi siis tässä valmennuksessa. Toinen tärkeä asia on se, että sä opettelet tämän valmennuksen aikana sallimaan itsellesi kaiken, ja siis aivan kaiken. Herkut, laiskottelu, rentoutumisen ja niin edelleen. Kun on tutkittu koko ikänsä samassa normaalissa painossa olleita ihmisiä, niin heitä yhdistää monikin asia, mutta yksi on se, että he ei kiellä itseltään mitään. Ja tätä me myös opetellaan tämän valmennuksen aikana, kaiken sallimista. No tässä siis hieman pohjaa sille, että minkälainen valmennus tämä Kalorikapina tulee olemaan. Mutta käydäänpä hieman läpi sitä, että mitä kaikkea käytännössä tähän valmennukseen kuuluu. Eli valmennus tapahtuu tässä verkkovalmennusalustalla, missä me nyt ollaan, ja kaikki materiaali ja valmennusaiheet on jaettu erilaisiin moduuleihin. No, jokaisella moduulilla on sitten oma aiheensa ja näitä aiheita käydään yksi kerrallaan sitten läpi. Joka viikko alustalle julkaistaan uutta materiaalia ja joinain viikkona sitä tulee vähän enemmän ja joinain sitten vähän vähemmän. Tässä alussa nyt tulee vähän enemmän materiaalia, mutta älä turhaan säikähä, koska sä voit käydä näitä moduuleja läpi ihan sun omaan arkeen sopivaan tahtiin. Mutta joka kerta, kun sä oot tehnyt jonkun moduulin tehtävät, niin sä voit täpätä sieltä moduulin lopusta aina ne kyseiset tehtävät tehdyksi. Ja tällä lailla sä itse pysyt hyvin kärryillä siitä, että missä sä oot menossa. No nyt on hyvä huomioida se, että asiaa tulee paljon ja hyvin erilaisista aiheista. Ja voi olla, että jotkut aiheet ei niin kauhean läheisesti kosketa just sua. Tässä valmennuksessa ei siis ole tarkoitus tehdä kaikkea ja sitten samaan tahtiin muiden kanssa, vaan sä voit keskittyä ensisijaisesti niihin asioihin, jotka koskettaa sua kaikista eniten tai on niitä sun akilleen kantapäitä. Eli ota rennosti. Älä missään nimessä ota tästä valmennuksesta itsellesi paineita. Mutta muista kuitenkin, että tekemällä asiat muuttuu. Mutta varsinkin elämäntapojen muutoksessa se tekeminen vaatii aikaa ja joskus aika syvällistäkin pohdintaa. Mutta aikaahan meillä on.
No sitten itse valmennusmateriaaleihin. Eli moduuleissa on tällaisia videoita eri aiheista, ja videot voi olla näitä mun Jorina-videoita tai sitten erilaisia diaesitysvideoita, joissa mä käyn diojen kautta kyseessä olevaa asiaa läpi. Voi olla tarpeen, että sä pidät muistiinpanovälineitä saatavilla, kun katsot näitä videoita, niin sä saat saman tien kirjattua itsellesi tärkeitä asioita ylös. Näin sun ei tarvitse katsoa videoita alusta loppuun asti aina uudestaan, jos jotain yhtä asiaa sä haluat videoista etsiä. No sitten moduuleista löytyy varsinkin näin alussa paljon kirjallisia tehtäviä. Eli ne on sellaisia pohdintatehtäviä, jotka auttaa käsittelemään aiheita just sun omaan elämään koskettavien asioiden kautta. No, näitä kirjallisia harjoituksia tekemällä sä saat tästä nettivalmennuksesta siis paljon yksilöllisempää ja sitä kautta toki saat paljon enemmän valmennuksesta irti. Moduuleissa on paljon myös käytännön harjoitteita, joihin on eri moduuleissa aina ohjeistus erikseen ja sä voit sitten sopivassa välissä omassa arjessa kokeilla näitä harjoituksia. Nämä harjoitukset on siinä mielessä tosi tärkeitä, koska painohallinta on taito, minkä kuka tahansa voi oppia ja taidothan opitaan ainoastaan harjoittelemalla. Anna siis näille harjoituksille aikaa. No, näiden lisäksi moduuleista löytyy myös äänitiedostoja, jotka on vähän sellaista ekstrakamaa. Eli ne on sellaisia tarinoita, jotka valottaa vähän enemmän sitä moduulissa olevaa aihetta. Syy siihen, miksi tässä valmennuksessa on niin paljon erilaisia elementtejä, on se, että me ihmiset ollaan niin erilaisia. Ja sitten myös opitaan asioita eri lailla. Jotkut tykkää katsoa videoita ja oppii parhaiten kuvista, ja joku toinen tykkää taas mieluummin lukea. Eli tässä on pyritty ottamaan vähän kaikki ihmiset huomioon ja tarjoamaan kaikille aistille kaikkea. Ja totta kai se tuo vähän vaihtelevuutta myös tähän valmennukseen. Mutta tässä on nyt pääpiirteissään niitä asioita, joita tähän valmennukseen kuuluu, ja sait tehdä vähän ensikosketusta myös minuun valmentajana. Mutta mä vastailen sun kysymyksiin tuolla jokaisen moduulin alaosassa olevalla keskustelualueella, ja sitä kautta mä oon sun tukena tämän valmennuksen aikana. Mutta mä toivotan sut tosi lämpimästi tervetulleeksi tähän valmennukseen ja ihan hullusti tsemppiä, ja me nähdään ja kuullaan sitten tulevissa moduuleissa. Morjens!